Sitten näemme kansallisesti nopeutta naisten 40 aikaisesti vauhtia. Se on tässä ja kyllä meillä on hyvä askeltukin vauhtia vielä sen, että ei ole. Katselaanpa puolimatkassa, mikä se on tilanne. Siellä Reinan johto on jo varsin huomioon tason. Meillä kaatuu näin. Loppuvuorolle ja 200. Jäljellä yli menee tämä. Toiseksi viimeinen ja kannustetaan nyt sitten vaikka kauan kärkiaikaan. Viimeinen menee yli ja kirkkoon. Sieltä